Onko kaikki taas hukassa? Eikö mikään ole siellä, missä pitäisi? Odotatko suorastaan sitä, että avainnippusi, kaukosäätimesi, elämänhalusi ja taaperosi soittaisi sinulle ilmoittaen olinpaikkansa? Älä enää odottele. Tartu tähän uskomattomaan tilaisuuteen ja hyödynnä tarjous, jolla vastaus kaikkiin ongelmiisi on sinun alle 200. iFinderi on arjen pieni suuri pelastaja, joka sopii kaikille vauvasta vaariin. iFinderilla löydät tavaran kuin tavaran, vain yksinkertaisesti soittamalla hukkaamaasi esineeseen. Älä enää odottele. iFinder löytyy jo yli 10 kodista ympäri Pirkanmaata, ja sitä käyttävät päivittäin useat tyytyväiset asiakkaat. iFinderi on pelastanut elämäni. En voisi elää ilman sitä, sillä muuten elämänhaluni olisi jatkuvasti sohvatyylien välissä. Toimitusaika oli naurettavan lyhyt. Ensimmäisenä etsin iFinderin avulla lasteni isän, joka on ollut kateissa 10 vuotta. iFinderi on minulla aina mukana. En mene edes vessaan ilman sitä. Kaikki ystäväni kyselevät, miten järjestän arkeni niin hyvin. Mikään ei ole enää hukassa, eikä aamusinkaan kuulu aikaa vasemman sukan etsimiseen ennen töihin lähtöä. iFinderin ansiosta en siis myöskään enää myöhästele. Eikä siinä vielä kaikki. Jos tilaat heti, saat lisäksi yllätystavaran, jonka voit hukata ja sitten löytää iFinderillasi. Yllätystavara saattaa olla rullamitta, kuulokkeet, sinun omat kotiavaimesi tai kissan paskaa. Älä siis etsi enää eilistä päivää, vaan soita ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa oma iFinderisi. Eikä siinäkään vielä kaikki. Ostaessasi 2 iFinderia kerralla saat myös luksussäilytyspussin, johon voit laittaa kaikki löytämäsi tavarat. Toimi nopeasti ja soita nyt 0400 550 666 ja pien sinunkin risukasaasi paistaa ahdinko!